Hello, kello on 8 perjantai-illalla ja mä oon nyt yrittänyt kuvata tätä introa ihan sikamonta kertaa ja tuntuu, että tää ei onnistu, mutta mä oon siis lähdössä nyt iltalaivalla Ahvenanmaalle ja meen mun ystävän luokse sinne viikonlopuksi. Meidän tarkoituksena on huomenna käydä vähän ulkoilemassa ja sit mennä varmaan johonkin syömään ja muuten vaan ottaa ihan rennosti tää viikonloppu. Joo, sit mä tuun sieltä sunnuntaina päivälaivalla takaisin, niin tässä ehtii ihan kivasti sillä, että lähtee nyt perjantaina iltalaivalla ja sitten lauantaina kokonainen päivä ja sunnuntainakin sitten vielä puolikas päivä. Mutta tosi kiva ottaa teidät kanssa sinne mukaan ja näyttää, että mitä Ahvenanmaalla voi tehdä tällä syksyllä. Löysin tällaisen hyvän istumanurkkauksen ja täällä ei ole vielä oikeastaan ketään, niin nyt mä aion istua tässä mahdollisimman kauan ja lukea vähän kirjaa ja editoida ehkä videoa, niin palataan viimeistään huomenna. Arvoisat matkustajat, aluksen kapteeni miehistömme toivottaa teidät tervetulleeksi. Huomenta. Kello on jo 1. Me nukuttiin ihana myöhään, kun toi laiva oli vasta 1 aikaan perillä ja sitten ajettiin tänne Maarianhaminaan, niin pääsi vasta joskus 2:30 aikaan nukkumaan. Niin nyt me ollaan syöty rauhassa aamupalaa ja lähdetään kiertelemään tonne kaupungille. Käydään vähän kaupoilla ja sitten varmaan jossain lounaalla. Täällä on aika tämmönen tuulinen sää ja vissiin on tulossa myrsky. Niin ei välttämättä ulkoilla niin kuin ihan hirveästi, vaikka nyt ei vielä sada. Mutta kiva lähteä nyt kuitenkin tonne kaupungille. Me päästiin nyt tänne keskustaan ja mennään ekana kiertää kirjakauppaan ja sitten muutenkin kierrellään vähän tässä keskustassa ennen kuin mennään kaupoille. Kiva! Täällä on supertuurista, niin me mennään nyt käymään kaupalla ja tänne on supersupelta. Tää on tämmönen punainen vanha talo, niin kiva nähdä millainen se on sisältä. Tässä oli pieni tällainen tori, missä oli tällaisia vanhoja mammoja myymässä kaikkia leivonnaisia ja se oli jotenkin tosi symppistä. Niin me ostettiin siitä nyt tällaiset söpät kuppikakut. Ja nyt me tultiin käppäille tähän puistoon ja otetaan ehkä vähän kuvia ja mennään sitten vielä käymään kauppakeskuksessa. Päästiin just takaisin tuolta kaupungilta ja alkaa kyllä selkeästi olla aika tommoista myrskysää, että tuulee tosi kovaa ja alkoi ehkä pikkasen sataa. Niin ollaan nyt ainakin jonkun aikaa vaan sisällä ja tehdään ruokaa ja hengaillaan. Mut
Joo, käytiin siis tuolla keskustassa ja sitten mentiin sellaiseen pieneen kauppakeskukseen, mikä täällä on. Niin mä löysin tommosen kivan neuleliivin, mikä on tosi kiva töissä. Ja sitten pyörän valon, mikä mun on pitänyt ostaa ihan tosi kauan. Niin hyvä, että sai senkin nyt hoidettua. Lähdettiin kävelylle ennen kuin syödään. Täällä on ihan superkova tuuli, mutta muuten ei vielä sada, niin ihan kiva saada vähän raitista ilmaa. Mä en tiedä kyllä kuuluuko tästä yhtään mitään, mutta näette ainakin. Huomenta. Mä oon nyt pakkailu ja valmistaudun pikkuhiljaa lähteä laivalla takaisin Turkuun. Eilen illalla sen kävelyn jälkeen me syötiin tosi hyvää sienirisottoa ja sitten vielä kakkua. Ja katsottiin vähän telkkaria ja mentiin lopulta aika aikaisin nukkumaan. Tosi kiva, että oot ollut mukana ja nähdään ensi videolla.